Morjesta. Mä oon Laurila Juho Tampereelta. Ollut salibändin vapaaehtoistoiminnassa mukana miesten kotikisoista 2010 lähtien. Matkan varrella on käyty superfinaali ja totta kai naisten kotikisa. Nyt sitten kruunataan tämän vuoden miesten kotikisoilla meikäläisen vapaaehtoistoiminta. 10 vuotta tulee täyteen ja toivottavasti teitä vapaaehtoisia lähtee sankoon joukkoon mukaan. Mun mielestä vapaaehtoistoiminta salibändin parissa vaatii ihmiseltä paljon. Pitää olla reipas, iloinen, mukava, oma-aloitteinen ja hommaan tarttuva. Eli oikeastaan kuka vaan sopii vapaaehtoistöihin. Tervetuloa!